No niin. Tässä on taas villiä voimaa kupissa kuovan makuinen kolossus. Tässä on Kong Strong, kyllä. Ja taas samanlaiset arvot. Mikäs sokeri? Hyi, onpas makea hajuna. 15,7 grammaa 100 ml, eli kovasti sokeria. Tää on tosi ällättävän makeen tuoksunen. Ei vaikuta yhtään kivalta. Hyi. Se oli paha. Mitä sitä voi sanoa? Liian makeen. Ei hyvä. 1/5.